Mennä kattoo sinne. Sammuhtuuks? Tää on tää pitkospuut. No mennään. Niin. No? Katso mitä tässä on! Makkaratikku. Joo! Noin! Ja! Pisse, minä tulen katsomaan. Mikä tämä on? Se on lamppu. Se luo semmoista kivaa tunnelmaista valoa tässä. Katso lamppu. Täällä! Me olemme. Katso. Missä me olemme? Me olemme kaupunginpuistossa. Vesi mittari. Siellä on kaupunki tuolla. Siellä kaukana jossakin tuolla. Mennään katsomaan eteenpäin. Mikä tämä paikka? Koika mukaan kripua! Me eteenpäin vaan sanon kirjassa. Mene. Siellä jää. Oi! Katso! Sammakko! Saku sammakko. Tossa! Se hyppäsi jo. Missä? Hyvä sieni! Ei. Mikäs siellä on? Katso tietää, missä me oltiin. Okei. Okay. Siellä on se alhaalla se väylä, missä me käveltiin se äsken. Isä, tulee katsomaan! Tuoita! Mitä tämä on? Pää! Anna olla sieltä. Pola alaste. Se täytyy kaukaa, löytyy Hämeenlinna kaukaa sieltä. Ja katsoi se kartta. Utka! Hämeenlinna on se. Utka! Minä olisin Hämeenlinna. Se on meidän karttasysteemikin siellä. Ja katsoi se, mitä tuo kaukana on. Tää on tällainen levähdyspaikka, missä pystyy hetken aikaa vähän levähtämään, kun on minulla vatsa kipuu. Isä, Hämeenlinna. Siellä on Hämeenlinna, joo. Tämä on Linnan puisto. Tämä on Linnan puisto, joo.